Moi, Jörgen täällä. Ja tänään minä kerron ideani. Ajattelin ryöstää kaupan. Se on aina siistiä. No, eiköhän mennä. Jörgen, sun pitää herätä. Sun pitää jättää ja mennä ryöstää se kauppa. Kun mä menen. Toika mä vaadin tästä televisiojutusta palkka 3 tonnia. Ei edes studiolla ole semmoisia rahoja. Niin. Tuin säälittävät. No, mennään nyt sinne. Päivä. Tämä on ryöstö. Milloin lihaksilla yrititte ryöstää minua? Kuule näillä. Niin. Mulla on tämmöiset lihakset. Ok. Antakaa kun mä teen yhden jutun. Sori nyt vaan. Nyt sinä saat maksaa vitun paskan naama. Saatana perkana. En mä tehnyt mitään. Luuletko, että tein jotain? Parhaimmat äänitehosteet koskaan. Bam, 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 bam. Olen paras. Sitten menen katsastamaan, löytyykö läheisyydestä villieläimiä. Nyt lähestymme savannin pahinta eläintä. Se on hirveä raapiapeto. Todellakin. Jotkut sanovat, että se muna on vain 2 senttimetriä. Otetaan selvää. Tainnutaan tuon pahamaineisen eläimen laittamalla peukaloni sen pyllyyn. Tuon pitäisi auttaa ainakin 2 sekunniksi. Tietääkseni. Oh. Lopetamme lähetyksen.